Moikka, mun nimi on Nelli Kampman ja mä olen Helsingissä asuva nuori. Vuosi sitten, kun mä olin 15-vuotias, mä olisin kovasti halunnut saada itselleni kesätöitä, jotta mä saisin rahaa uuden järjestelmäkameran ostamiseen. Mutta koska mä olin 15, eivät kaupungin työpaikat olleet mulle vielä avoimia. Senpä takia mä lähdin etsimään netistä jotakin muuta vaihtoehtoa. Kompassi. Kesätyö. Ansiokurssi. Hetkinen seis. Mikä ihmeen ansiokurssi? No, ansiokurssi on Hokki Elano ja Helsingin kaupungin nuorisoasiain keskuksen tämmöinen yhteinen projekti, minkä tarkoituksena on parantaa nuorten tai siihen osallistuvien tietoa ja taitoa hakea lähinnä kesätyötä, mutta työtä muutenkin ja tietoja olla työelämässä ja tämmöistä kaikkea käytännön asiaa. Mun mielestä ansiokurssi kuulosti tosi hyvältä jutulta. Sen takia mä päätin lähteä siihen mukaan. Käytännössä ansiokurssin käymiseen menee 1 kuukausi. Sen aikana on 10 tuntia teoriaa kompassin tiloissa. Teoriatunteina käsitellään muun muassa työntekijän oikeuksia ja velvollisuuksia ja erilaisia työsopimuksia. Sen lisäksi ansiokurssin aikana täytyy suorittaa 12 tunnin työharjoittelu Hok Elannon yrityksessä. Mun kohdalla osui Malmintorin Prisma. Prismassa mä pääsin kenkien ja vaatteiden maailmaan pukeutumisen ja urheilun osastolla. Koska mä olin töissä pukeutumisosastolla, suurin osa mun työstä kuului vaatteiden hyllyttämisen. Tulipaparit aina tossutkin hyllytettyä. Mä en ainakaan voi sanoa, että ansiokurssista olisi ollut mulle jotakin haittaa. Sen avullahan mä sain kesätöitä Malmintorin Prismasta. Ja sillä palkalla mä ostin itselleni järjestelmäkameran. Mä toivoisin, että Hok Elanto ja nuorisoasiain keskus järjestäisi vielä näitä kursseja, että muillakin kuin 16-17-vuotiailla olisi mahdollisuus saada kesätöitä.